taas. Se on mun uusi Fortnite-video tulollaan täällä ja nytpä me sitten kuvataan. Mä pelaan varmaan Rankedia tällä kertaa ja niin. Eikä mennä sooloa vaikka. Ja mä en oo siis mikään ihan hyvä pelaaja, että ihan semmonen ok. Niin. Laittakaa kommenteissa, että pitäisikö mun tehdä video, missä mä ajan autolla. Kun mulla on oma auto tossa pihassa, niin pitäisikö tehdä YouTube-video, missä mä ajan sillä. Pistäkää sitten kommentteihin. Mutta mennäänpä nyt tänne Rankediin. Mulla ei oo nyt tässä oikein mitään. Koitetaan saada tappoja, ränkkiä. Ja mä koitan jutella tässä paljon, ettei tuu semmosia hiljaisia kohtia. Joten, niin. Minä sitten puhun tässä. Että, niin. Ainakin koitan puhua. No niin, nythän siltä alkoi. Kohta päästään varmaan. Kerkeenköhän mä tässä ottaa vähän roksaa. No niin. Sitten, katsotaanpa. Vois mennä Reklesiin. Joo, sinnehän me mennään. Reckless Railways. Ja koitetaan saada vaikka 5 likää tälle videolle, niin sitten mä teen pelkkä pistoolihaasteen. Jos me saadaan se 5 likää, niin mä teen pelkkä pistoolihaasteen. Tänne vissiin tulee porukkaa. Tai no. Eipä noita paljon näkyä. Luulin tuolta. Ihan ok. Jätetään katsoa kyllä. Mennään tihuntoon. Katsotaan näkyy. Nyt tulos haulikko. Otan tossa noin. Näinhän me tehdään ja ootamme, että tulee tuolta jostain ulos se. Nyt on jo oikein raksa, niin pitää varmaan käydä aambokseja. Tuolta yksi. Otan tästä mehut matkaan ja löytäkin mehut matkaan ja ai siellähän oli jo. Se on strikeri. Mikä? Flarekani. Ajan avata vaikka toi. Noin, mehän nähdään missä on vihuja. Oli itse asiassa aika hyvä, että löysin tuon Flarekani. Tästä silleen, että voi että kun ne meni sisälle. Sitten laitetaan kuule palamistunnelmia.
strikeria. Tapaisi tossa joo. Sieltä eka tappo ja raksavit tuli. Ammutaan vaikka tonne yksi. Mähän laitan muuten palaamaan noin. Mitäs nyt suupannaan? Noin 60. Tätä lisää tuulta. Kaksi pää. Jäi. No, eipä sillä ollut mitään mulle. Paitsi medari. Vetäänpä medari. Ja minejä. Lisää minejä. Ja iso. Otetaan sitten minit kantoon. Ja laittakaa sitten myös kommentteihin se, että olisiko joku hyvä editointiohjelma tai editointi appi, niin millä voisi hyvin editoida videoita. Yksi. Että onko junassa ketään ja jos laitetaan tuohonkin vielä yksi. Mennäänpä nyt täältä. Mä en tiedä, että saanko me täältä edes oikein mitään. Jää. No toi. Aika hyvä. Ja jos en mä tässä alussa sano, niin mä siis tosiaan koitan saada 5 tappoa ainakin. Hei, mihin mun isot meni? Ei kai ne hätiinny. Ei siinä ne menee. Mitä jättää? Mä jo mietin, että mihin mun iso meni. Jäähän vaikka tässä pois. Täällä pitäisi jossain vissiin olla auto. Sitten se on tuolla alempana varmaan. Katsotaan mihin tää vie. En mä tänne halua. Mä haluun takaisin. Mä haluun etsiä auton. Niin olisikohan täällä alhaalla auto? Tossa on chesti. Pullo. Ei oo. Ei oo, ei. Ei ollut
autoa siellä. Katsotaanpa alue. Ihan ok alue. Olisikohan tuolla autoa? Eiks tässä oo pädiä? Käydäpä ottaan pädiä. No niin sillä lähdetään johonkin. Täällä on käynyt joku. Miksi ei oo rikkonut? Miten tuo kyllä kannattaa säilyttää? Eiks ne täällä enää autoja? Vetämä äkkiä. Tuota. Nyt lähdetään sitten kahtoo vaikka. Mikäpä täällä? Loppuuko mulla muka flare-gunista kudit? Voisi mennä näin. Eikä. No, sieltähän me se saatiin. Uusi flare-gun. Onkohan täällä käynyt joku? Luutaan. Jes, tätä ei oo haettu. No en tiedä. Etitään sitten vaikka... Otetaan tuo ja... Jos täältä tulisi AR. No niin, ja sieltä tuli. Sitten minit pois. Näillä pärjätään. On tällä vissiin joku käynyt, koska tuolta on haettu. Joo, täällä on joku käynyt. Joo, huomaan, että joku on käynyt. Otanpa... Ei, jätinkö mä taas sen flare-gunin johonkin? Mikäköhän medaljongi se oli? Mitäköhän vaikutuksia tällä on? Sama tälle vaan. No en tiedä kyllä, jätetään pois. No niin. Ei mitään muuta hyötyä kuin että ne ottaa niitä palloja. Ja kun en mä tarvi niitä. Niin jätetään pois. Minkälainen alue on? Katsotaanpa jos me saatais alueen. 14. Me ollaan kohta top 10. Toi oli ehkä vähän virhe. No, ei se mitään. Otetaan tosta vielä. Vähän bugittaa vissiin tää. No niin, vetää vielä. Katsotaanpa mihin meidän pitäis lähteä. Ei ehkä mennä saarelle. Ei ookaan hakenut koineja. Otetaanko täältä tää flare-gun takaisin? No ei. No, itse asiassa joo. Myös meillä flare-gun. Ja justiin. Viimeinen tuommoinen. Onkohan mulla kunnon pottiservot? Ei vissiin.
Nythän mä näen nuo tuolta, niin mennään tosta riftiin. Meillä on vielä yksi tommonen ja voitais mennä. Kolkita. 48. Mitä sä oot? Hittasin. Hittasin. Kaksikymmentä. No niin, mä arvasin ton. Ei, se oli sen seinä. Ei se varmaan kovin. Mutta no, mä päätän tän videon tähän niin. Moro. Ei kun katsotaan vielä muutama ränkki. Tuli ihan sieltä plussa. Mutta moro.